Totti. Hyviä huomenia YouTube taas ja nyt olisi, oho, kylläpä menen nyt kameras muutisti. Tästä mä tykkään. Niin. Ja nyt mä olen hyvin onnellinen, kun sain tän vihdoinkin äänen toimimaan tässä pelissä, ettei mun tarvi tässä TVn kautta ja mikrofonin kautta nauhoittaa ääntä. Olen hyvin onnellinen. Siinä joku disco tullut kenties. Niin, nyt sitten jatketaan Rayman kolmosen parissa. Ja mikäs tää nyt... Mistäs me tänne tultiin? Jostain vitsi... No, en mä tii, ihan sama. Mutta, no niin, oho! No niin, täällä on disco! Anna mäkin tupailahan. Jee! Mä voin tippua tonne, mikä toi on? No? Jaa, se Andre, se karvaluumonukko tuon globoksin sisällä. Siis se on syönyt sen, ei mitenkään härösti. Okei, mun pitää viedä tuo globoks lääkäri. Alright. Tuon puheesta ei saa oikein hyvin selvä, mutta sen mä ymmärsin, että meidän pitää viedä tuo takas lääkäri. Okei, jännä. Tänne siis, okei. Wii! Tuku. Okei. Oliko joku glitchi varmaan? En mä muista, että noin olisi käynyt. Tuo oli kiva. Oo! Oh! Aa, oh, no näitä! No, on jänniä! Mun pitää surfata. Oh shit! Joo, mä muistan, tää on vähän vaikee. Joo, nää kontrollit on ilmeisesti aika herkkiä. Miten mä muistan, että tää olisi ollut helpompaa? Oi voi! Meillä tulee checkpoint. Diskosurffailua. Tässä olisi vähemmälläkin epilepsiakohtauksen. Oh shit! Fuu. Ai onneksi mä tätä jatkan täältä. No, voi Jeesus. Yritäpäs. Mene tänne. No niin, nyt sujuu. No voi, just pääsi sanomasta, niin sitten tipahetaan. Ui, se oli lähellä. No niin, minä tulen seuraava checkpoint, kiitos. Oi. En pudonnu, jes. No tuonne mä en jaksa mennä. Musta aukko! Oh, mikä toi? Siisti paikka. Vaude. Mikä ihmeen paikka tämä niinku oikeasti on sitten loppujen lopuksi? Joku hyvin pitkähkö teleportaatioprosessi. Joku epileptikko ei oikein pitäisi tästä. Onneksi en ole. Ui, tää hyppely on vähän rasittava. Ja vaikeeta. Ui. Siis jos mä en ois pelannut tätä peliä ennen, niin mä olen mennyt suoraan vuosi tän menemiseen ja menee varmaan nytkin. No onneksi mä jatkan tästä. Ui, eikä. Facepalm. Uusi yritys.
ihan olla ulkorannalla, hoi jee! Mä oon hyvä tässä. No, voipe. Ja että jos oikeastikin näin vaikea matka olisi lääkäriin, niin... siitä ei tulisi yhtään mitään. Mä sanon vaan, että onneksi mun äiti on sairaanhoitaja! Voi sais sen! Sais se! Tästä ei tuu mitään. Mä mietin, että onkohan mä niinkö nyt huonompi vai parempi, mitä mä olin silloin pienempänä. Tämä ei tunnu nyt menevän yhtään mihinkään tää. No niin, päästään taas toisen mustaan aukkoon. Yes, yes. Apua, musta. Hui, mikä silmä. Oi, iso vihreä kakka. Apua. Oi. Thank you. Okei, missä me nyt mennään johonkin pinkkiin pilveen? Ai. No, sehän kävi nätisti. 83%. Oh, new bonus level unlocked. Nice. Mhm. Mikäs se tämä on? Ouch. Toi arma sattuu. Hope I didn't break anything. Joo, niin varma. I see. Okei. Eipä muuten tee. Jos se on musta kiinni. Oho, oho, nyt ei osunut oikein mihinkään. Ei, ei ku siihen! No voi kakkaa! Oho, ajaa, mä voin potkiakin. Ui! No hienoa. Oi helttiä. Ja näitä. Jes, kilppari! Oo! Dum tu dum tu dum tu dum tu. Fly. Okei, mikäs tää on? No. Mitä mä tein? Aukasis mä jotain. En tiedä. Mut sen mä tiedän, että nämä mun pitää mennä tänne. Vahvat käsivoimat Rimmelillä, kun pystyy kävellä tossa. Joo, se aukee ton. Ai! Sattuu! Sulkeutuuhan toista joskus. Toivon, että ei sulkeutuisi. Okei, hieno. Hän heitti. Mikäs se tuo pikkukuun maailmapallo? Jaa, se on näitä uusia niinkö semmosia häkkiä. Häkkejä, mitä oli Rayman Revolutionissakin. Ne on vähän erinäköisiä. Ja oi, kato! Päärynää hillopurkki. Torrana mies, tum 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 tum. Niin jaa, mitäs mä tällä? Näkee, että tänne pitää mennä, mutta onks täällä joku semmonen? Is here something I gotta? Jaa, täällä. Mä oon mennä varmaan onks tutkimaan, mitä täällä. Ei mitään. Ai tuolla oli tommonen ötökkä. Venäjäs mä katon sen. Hello. Massia. Mikäs paikka tämä siinä on? Okei, ne on käyttänyt globoksia maalitaulun. No mikäs siinä? Tykkini on ladattu. Mikä? Siellä nukutaan. Okei. Mutta... tota mä en saa hajalle. Eli pitääks mun niinku ampua jostain vitsin porttien raoista se tuo. Se. Herätys! No mitä mun pitää tehdä? Onks täällä joku? No tääkin on tämmönen portti. Okei. Okay. No nyt se aukes! No niin.
Saan en tappaa sut. Au. Hei, älä nyt häiritseks sua mua, kun mä tapaan sut. Noin. Thank you. Siellä on toinen. No en osu. Et osu. Ai se osu. No. No mä en osu taas mihinkään. Ei. Kuole nyt. Oi, mikä mansikkahillopurkki. Mitä se tekee? Okei, piikit. You should try hammering on the doors. Okei, eli täällä niinkö voi siin paskoa niitä ovia vai? Onks täällä, eikö täällä on häkki? Hienoa. Oh, thank you. Ai tää loppuu just. No otetaan uus. Täällä oli ovi. Oi, kato sika. Okei, okay, nice. Tääl olis sitten... Joo, tääl oli se yksi ovi vielä. Huchuu, ja tänne varmaan pitää mennä. Olettais vähän. Hello! Nauhoitettu 11 minuuttia. Jatketaan vaan. Do something. Okei, okay, I will hit you! Tänne tuski tuo auto. Häiritsevaista Andreeta. Mutta aina muistat, että kolmiosta oli kamera. Ei L1, sitä R1. Zoom. Mun järkkäri. Mun kaukoputki myös alkaa nyt. Nyt mä nyt vetää turpaa. Huo! No ei sitten. Miksei mä voi osua? No niin. Vai vai! Huu! Se oli hieno kierre. Mene nyt pompi mun päälle! Voi sais se! Miksi aina päästään irti siitä tähtäysnapista? Okei, tuolla ylhäällä on vielä yksi. Hello! Excellent! Kyllä! Sain vain yhden osuman. Ja sekin oli puhdas vahinko. No, eikö ne vähän yleensä oo? Onks sä äänempä? Tuskinpä. Jos mä pidän aina tällä ladattuna. No, ammutaan sitten. Joo, täällä on sikoja. Okei, okay, tuolla on kans jotain. Tutkin tää koko paikan läpi. Okei, okay, mä en ymmärtä mitä sä sanot, mutta sen mä ymmärsin, että se... I'm not a fighter. No sen mä vähän uskon, niin plösö oot, että... No, pääsikö tästä niinkö? Ai joo, ok. Hetkonen. I hear the dee-doo in somewhere. Mutta miss? Luolissa sitä on helppo erottaa, mutta ei täällä. No joo. Anti olla. Okei, okay. Tuolla joku vitsin purnukka. Se on se omena. Sitä, no oikeasti luomu, mutta... Tällä kertaa se on omena. What is this? Okei, okay, se juotti sitä Andreeta. Okei. Okei, no mutta näpyttää. Ei, tää on näpytystä, no! Näpytys ei oo kivaa. Sormi tulee kipeeks! Okei, me uidaan ylöspäin vesiputousta. Mikäs tässä? Au! Ofu! Ei osu. Tää on tavallaan aika helppo. Okei, me päästiin uimaan niinkö vesiputouksen yli. On tuo klopoksulla aika monen, kun sille juottaa omenamehua. Se on vitsin superklopoks. Okei, mä oon nahoittanut vartin. Kohta mä voisin pätkästä tähän ja klopokskin varmaan sieltä pomppii kohta. Ota. Yeah. Ai, hello. Mikäs tää on?
No mä oletan, että mä niinku jatkan. Okei, hyi tuo Andre on vähän. Hyi, hyi Suoma lätkin sitä. Die. No niin, eli mä varmaan jätän tän sitten tähän ja jatkanko mä sitten huomenissa. Tuo mikrofoni on häiritsevässä mun edessä. Niin, niin mä jatkan sitten varmaan tätä huomenissa, mutta teen varmaan jonkun pikkaisen muun videon sitten tähän päälle, että. No. Se oli tässä sitten tämmönen, että me näemme sitten seuraava video parissa, mikä ikinä se linneekään, että. Näkemisiin.